Well, it's truly good to be here this morning. On todella hyvä olla täällä tänä aamuna. We've heard some wonderful words and we're grateful for each person who has contributed to this meeting. Olemme kuulleet hienoja sanoja ja olemme kiitollisia kaikille, jotka ovat osallistuneet tähän kokoukseen. Now is the moment when we want to spend some time not listening about us, not listening about the Salvation Army, but listening to what God is saying. Nyt on tullut sitten se aika, jolloin kuuntelemme ei niinkään sitä, mitä Pelastusarmeijasta sanotaan, vaan mitä Jumala sanoo. And as we come to a celebration of 125 years of a history that is now past, ja kun me juhlimme 125-vuotista historiaa, sitä aikaa, joka on takana. We're reminded in the readings that we have been following during these days that we are to take on the full armor of God. Meitä on näinä päivinä muistutettu siitä, että meidän tulee pukeutua Jumalan sota-asuun. And today in particular the breastplate of righteousness. Ja tänään puhumme vanhurskauden haarniskasta ihan erityisesti. When I was reading Psalm 106, I thought, the psalmist, he sets the standard very high when he says, "Blessed are those who act justly, who always do what is right." Kun minä luin psalmia 106, niin minä ajattelin näin, että psalmin kirjoittaja laittaa rimaan hyvin korkealle, kun hän sanoo näin, että onnellisia ne, jotka elävät vanhurskaasti, jotka aina tekevät niin kuin oikein. And I connected this verse with the writings of Paul because another English translation says, "Blessed are they who observe justice, who do righteousness at all times." Sitten mä liitin tämän siihen, mitä Paavali sanoo, ja ajattelin toista englanninkielistä Raamatun käännöstä, jossa sanotaan, että onnellisia ovat ne, jotka noudattavat oikeudenmukaisuutta ja kaikkina aikoina toimivat vanhurskaasti. And one definition of the word righteousness describes it in this way. Eräs vanhurskaussanan määritelmä kuvaa sen näin. Righteousness is the state of moral perfection required by God to enter heaven. Ja vanhurskaus on moraalisen täydellisyyden tilaa, jota Jumala edellyttää taivaaseen pääsemiseksi. And when we look at it in that way, it becomes quite challenging. Ja kun me sitä näin katselemme, niin tästä tulee aika haastavaa. Because I don't think any one of us here this morning would try to claim that state of perfection. Koska ei varmaan kukaan täällä voi väittää olevansa sillä tavalla täydellinen. When I think of 125 years of the history of the Salvation Army, a lot of people say a lot of nice things. Kun ajattelen tätä 125-vuotista historiaa, Pelastusarmeijan historiaa, niin paljon on sanottu hyvää armeijasta. The truth in the matter is we are ordinary men and women, and those who went before us 125 years ago were ordinary men and women. They did good things, they made mistakes. Mutta totuus on se, että me olemme tavallisia ihmisiä. Ne ihmiset, jotka ovat eläneet noiden kuluneiden yli 100 vuoden aikana, niin he ovat olleet ihan tavallisia ihmisiä. He ovat tehneet paljon hyvää, mutta he ovat tehneet myös virheitä. And so it's not the Salvation Army that has accomplished anything, it is God through His faithfulness through these years. Pelastusarmeija ei ole se, mikä on tehnyt hyvää, vaan Jumalan armo on saanut sen aikaan. I hope that all of us who are here this morning would aspire to Christian living and Christian perfection. Toivon, että kaikki täällä tänään he oikein kaipaavat sitä, että voisivat elää täydellisinä kristittyinä. But Paul reminds us that we must not make bold claims unwisely. Mutta Paavali muistuttaa meitä siitä, että meidän ei tule tehdä tällaisia rohkeita väittämiä, jotka on epäviisaita. In Romans 3 verses 20 and 22 he says, "For by works of the law no human being will be justified in his sight, since through the law comes knowledge of sin. But now the righteousness of God has been manifested apart from the law, the righteousness of God through faith in Jesus Christ for all who believe." Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen 3. luvussa jakeissa 20-22, eihän yksikään ihminen tule Jumalan edessä vanhurskaaksi lain käskyjä noudattamalla,
Lain tehtävänä on opettaa tuntemaan, mitä synti on. Nyt Jumala on kuitenkin laista riippumatta tuonut ilmi vanhurskautensa, josta laki ja profeetat todistavat. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesuksen Kristukseen, ja sen saavat omakseen kaikki, jotka uskovat. Kaikki ovat samassa asemassa. In and of ourselves we cannot change our sinful nature. Itsessämme niin me emme pysty muuttamaan meidän synnillistä luontoamme. It is only in Christ that we are made righteous in the eyes of God. Vain Kristuksen kautta me Jumalan silmissä tulemme vanhurskaiksi. It is by God's grace and by God's grace alone that we can be made righteous, that we can be justified. Jumalan armosta yksin me voimme tulla vanhurskaiksi. And that is why Paul urges us to put on, to take on ourselves the armor of God that has been given to us. Ja sen vuoksi Paavali kehottaa laittamaan pukemaan ylleen sen Jumalan sotavarustuksen. We have to recognize that for every action there is a consequence. Meidän tulee tiedostaa, että jokaisella teolla on seurauksensa. And whenever we make good decisions, there are positive outcomes, there are positive consequences in our own lives and in the lives of others. Kun me teemme hyviä päätöksiä, niin sillä on myönteistä seurausta meidän elämässämme ja myös toisten elämässä. And importantly, Paul focuses on the personal qualities and characteristics that are a requirement of Christian living. Ja Paavali painottaa tällaisia henkilökohtaisia ominaisuuksia ja luonteen piirteitä, jotka ovat edellytyksenä kristilliselle elämälle. It's too easy for us in a celebration like this to simply enjoy the spotlight, to hear the acclamations. Tällaisessa juhlassa niin on niin hyvin helppoa meille niin nauttia siitä semmoisista suosion osoituksista julkisuuden valokeilassa. But let us remember this morning that without God we are nothing. Mutta muistakaamme tänä aamuna, että ilman Jumalaa me emme ole mitään. And by the way, if God is not with us today, then that is the final history of the Salvation Army. It's finished. Ja totta on, että jos Jumala ei ole meidän kanssamme, niin pelastusarmeija on historiaa, se on mennyttä. If Psalm 105 concentrates upon the great things that God did for the people of Israel, Psalmi 105 keskittyy kertomaan siitä, mitä suurta Jumala on tehnyt Israelin kansalle. Psalm 106 adds the story of Israel's failure. Mutta sitten Psalmi 106 lisää siihen kertomukseen siitä, miten Israel on epäonnistunut. Failure despite God's goodness, God's revelation, God's presence with them. Epäonnistunut siitä huolimatta, että Jumala on ollut heidän kanssaan ja Jumala on ollut uskollinen ja armollinen. And you know, we may be tempted in a celebration to tell about the good things, but you know, if God is not with us, the bad things will come. Kun me tälleen juhlimme, niin me mielellämme kerromme niistä hyvistä asioista, mutta ellei Jumala ole meidän kanssamme, niin silloin tulee pahoja asioita. And there is a real danger, we've seen it throughout history, you see it in the history of the people of Israel, when we think we can do it, we set ourselves to failure. Ja me olemme nähneet historiasta ja me tiedämme, että silloin kun me kuvittelemme, että me itse voimme tehdä, niin silloin me epäonnistumme. And I believe that this Psalm 106 is a powerful reminder both of God's goodness and generosity, but also of the perversity of human nature. Psalmi 106 kuvaa hyvin sitä, miten armollinen, miten suuri ja ihmeellinen Jumala on, mutta se kuvaa myös sitä, miten kieroutunut ihmisluonne on. This psalm is addressed to the people of God. It recites the many reasons why they should be grateful, why they should be thankful. Psalmissa mainitaan monia syitä, miksi ihmisten tulisi olla kiitollisia. God has shown them mercy, God has shown them protection. Jumala on osoittanut heille armoa, Jumala on suojellut heitä. God has shielded them from harm and the enemies. Jumala on varjellut heitä. And you can see that as you read this psalm for yourself, the many things that God had done for his people. Ja jos luet tuon koko psalmin, niin näet siitä, miten Jumala on tehnyt ihmeellisiä asioita kansalle. We see the story as the people are taken out of Egypt. Siinä kerrotaan siitä, miten Israelin kansa vietiin pois Egyptistä. Taken from slavery to freedom. Vietiin orjuudesta vapauteen.
And this whole psalm talks about a mighty and an all-powerful God. Ja koko psalmi puhuu tällaista mahtavasta, voimallisesta Jumalasta. God had made his power known through the miraculous plagues in Egypt. Jumala sai voimansa näkyviin sille Egyptissä, kun hän teki niitä voimatekoja. He led his people through the Red Sea. Hän johti kansansa Punaisen meren yli. He gave them victory over the mighty Egyptian army. Hän antoi heille voiton tuon mahtavan Egyptin armeijan yli. And then the people forgot. Mutta sitten ihmiset unohti. God help us if we ever forget. Herra, armahtako meitä, että me ei koskaan unohdettaisi. And you know, sometimes we look with a sense of disbeliefs and we say how stupid and how stubborn these people were. Joskus me ajattelemme sitä Israelin kansaa vähän niin kuin halveksuvasti, että miten tyhmiä he olivat. I think sometimes we also need to look at ourselves. Mutta minä luulen, että meidän tulee joskus katsoa myös itseämme. Because we have the same tendency within us. Koska ne samat ominaisuudet on meissä. And the sin of the people was unbelief or lack of faith in God. Ja kansan tuo synti oli se epäusko. Eivät uskoneet Jumalaan. I sometimes wonder what God will say or what God must be saying when he looks at the church in much of the Western world today. Joskus mietin, että mitähän Jumalalla olisi sanottavaa, kun hän katsoo lännen kirkkoa, kristillistä kirkkoa tänään. I see in many places people who seem to have forgotten. Näin huomaan, että monissa paikoissa ihmiset ovat unohtaneet. Forgotten what God has done, what God can do. Unohtaneet sen, mitä Jumala on tehnyt ja mitä Jumala voi tehdä. The church in much of the Western world today seems to be voiceless as we face a tsunami of materialism and secularism in the world around us. Länsimaissa niin kirkko tuntuu olevan, että sillä ei ole oikein ääntä, kun meitä vastassa on tämä materialismin ja maallistumisen hyökyaalto. There's an interesting debate going on in the UK where we're living at the moment. Tuolla Britanniassa käydään semmoista mielenkiintoista keskustelua. And we're asking ourselves the question, well, are we really a Christian nation anymore? Siellä me kysymme niin itseltämme, että olemmeko me enää kristillinen kansakunta. And even our politicians, when election time comes around and when they need a few more votes, are quite keen to affirm that they believe in God. Jos poliitikot, kun on niin esimerkiksi ensinnäkin niin, varsinkin vaalien edellä, niin he haluavat saada vähän lisää ääniä ja he sanovat, että he uskovat Jumalaan. But I read some time ago in our Salvationist magazine a quote from a former Attorney General of England. Luin pelastusarmeijalaisesta lehdestä hiljattain erään lainauksen, joka on kirjoittanut sellainen entinen oikeusministeri. Hän sanoi näin. Christians in Britain are afraid to express their beliefs because they're turned off by the disturbing and very damaging rise of religious fundamentalism. Hän sanoi näin, että kristityt pelkäävät ilmaista uskoaan Britanniassa, koska häiritsevä ja tuhoa tuova uskonnollinen fundamentalismi nousee. But I ask myself the question if our voices are not being silenced simply because we allow compromise and we allow compromise and we allow compromise. Että nousee ja vaientaa heidät. Ja joskus kysyn itseltäni, että olemmeko mekin, niin kuin meidänkin ääni vaiennettu sillä, että me teemme kompromisseja. As we have traveled around the world, I've seen evidence in many cultures where people come and they sing praises to the Lord, but they also worship the gods of materialism. Kun olemme matkustelleet eri puolilla maailmaa, niin olen huomannut, että on ihmisiä, jotka laulavat ylistyslauluja Jumalalle, mutta sitten he ylistävät myös materialismin epäjumalia. My friends, we need to take upon ourselves the breastplate of righteousness. Meidän tulee pukea yllemme vanhurskauden haarniska. There were times in the history of the people of Israel when they realized the blessings that God had given and their hearts were opened in praise. Oli aikoja Israelin kansan historiassa, jolloin he ymmärsivät Jumalan hyvyyden ja heidän sydämensä puhkesi kiitokseen. And even in this Psalm 106 there's reference about the people singing God's praises. Psalmissa mainitaan myös, että ihmiset laulavat ylistystä Jumalalle.
And yet in reality they were shallow. Mutta kuitenkin todellisuudessa niin he olivat hyvin matalalla. And that became evident when difficulties struck. Heidän uskonsa oli hyvin alhainen ja se tuli ilmi silloin, kun vaikeudet kohtasivat. And so much of this psalm is a catalogue of all the evil things that they did. Ja sitten tämä psalmi, siinä luetellaan paljon niitä pahoja asioita, joita he tekivät. There's even reference in this psalm that the people wanted to do their own thing. Siinä mainitaan myös semmoinen asia, että ihmiset halusivat tehdä sitä heidän omia asioita, sitä mitä he itse halusivat. And if you read those verses for yourself when you get home, you will see that the psalmist said, so God gave them what they were asking for. Ja jos luet tuon psalmin, kun menet kotiin, niin huomaat, että siinä sanotaan, että Jumala sitten antoi, mitä ne ihmiset itselleen halusivat. He says they worship their idols. Siellä sanotaan, että he palvoivat heidän epäjumaliaan. Which became a trap for them. Mutta niistä epäjumalista tuli sitten ansa heille. And for the people of Israel, the consequences were disastrous. Ja Israelin kansalle tällä oli tuhoisat seuraukset. Instead of the freedom they craved for, they found themselves in slavery. Sen vapauden sijaan, jota he itsellensä halusivat, niin he huomasivatkin olevansa orjuutettuja. Their enemies oppressed them, subjected them to their power. Heidän vihamiehensä alistivat heidät valtaansa. Paul had some strong things to say in his letter to the Romans. Paavalilla on hyvin vakavaa sanottavaa roomalaiskirjeessä. Romans chapter 1 verses 21 to 25. Roomalaiskirjeen ensimmäinen luku jakeista 21-25. For although they knew God, they neither glorified him as God nor gave thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. Although they claimed to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images made to look like mortal human beings, birds, animals, and reptiles. Therefore God gave them over to their sinful desires. Roomalaiskirje ensimmäinen luku 20 jakeesta 21. Vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole kunnioittaneet ja kiittäneet häntä Jumalana, vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhan päiväisiksi ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi. Ja he ovat vaihtaneet katoamattoman Jumalan kirkkauden katoavaisten ihmisten ja lintujen, nelijalkaisten ja matiljoiden kuviin. Sen vuoksi Jumala on jättänyt heidät mielihalujensa valtaan sellaiseen saastaisuuteen. Failure to acknowledge God is the root cause of evil and sin in our world. Se, että ei huomata Jumalaa, niin se on se synti. And these things will not significantly change until people turn back to God. Ja nämä asiat eivät muutu ennen kuin ihmiset kääntyvät takaisin Jumalan puoleen. And yet the ultimate message of Psalm 106 is a message of hope and reassurance. Kuitenkin se varsinainen viesti, mikä siinä psalmissa 106 on, niin on toivon viesti. God's kindness and covenantal love is always greater than human sin. Jumalan hyvyys ja hänen rakkautensa on paljon suurempi kuin se synti. He can act on our behalf even when those oppressing us seem powerful and unassailable. Hän voi toimia meidän puolestamme, vaikka ne, jotka meitä sortavat ja painavat, niin ovat niin voimakkaita. And so some concluding thoughts. Ja nyt lopuksi muutama ajatus. God is not a righteous tyrant. Jumala ei ole vanhurskas tyranni. He is someone who knows us and who cares for us. Hän tuntee meidät ja hän välittää meistä. When we struggle with the weight of our own mistakes and obsessions, we can be grateful that God knows us better than we know ourselves. Kun me kipuilemme ja kamppailemme omien virheittemme ja huonoutemme puolesta, niin voimme olla kiitollisia siitä, että Jumala tuntee meidät paremmin kuin me itse. And that He wants to draw us into thanksgiving and praise. Hän haluaa vetää meidät kiitokseen. Are there tensions in your own life where you trust in God
is sometimes overshadowed by your own desires. Onko sinun elämässäsi sellaisia jännitteitä, jolloin sinun omat halusi varjoavat Jumalan tahdon? We need to ask God to help us to get them into perspective. Ja luottamuksen Jumalaan. Meidän täytyy pyytää Jumalan apua tähän. As Christians and as salvationists, we have responsibilities. Kristittyinä ja pelastusarmeijalaisina meillä on vastuitamme. We have a calling by God. Jumala on meidät kutsunut. We have people to care for, to nurture. Meillä on ihmisiä, joista meidän tulee pitää huolta ja joita meidän tulee ravita. And God will call us to account for what we have done or not done. Jumala kerran vaatii meidät tilille siitä, mitä me olemme tehneet ja jättäneet tekemättä. Paul, in writing to the Ephesians, implores his listeners then to stand therefore, having fastened on the belt of truth and having put on, it's up to us to put on the breastplate of righteousness. Siksi Paavali kirjoittaa efesolaisille, että seiskää lujina, kiinnittäkää vyöksenne totuus ja pukeutukaa vanhurskauden haarniskaan. The breastplate of righteousness was there. The breastplate of the Roman soldier was there to protect the chest. Roomalaisella sotilaalla oli se haarniskelina suojelemassa rintaa. It protects the chest from the arrows that might come. Se suojeli sen rinnan niitä nuolilta, jotka saattoi tulla. But also, spiritually, it protects the heart from the attacks of the devil. Hengellisesti se vanhurskauden haarniska suojelee sydämen niitä paholaisen hyökkäyksiä. The breastplate of righteousness refers to Christian character, this character which we must reflect. Vanhurskauden haarniska viittaa kristityn luonteeseen, sellaiseen sydämen laatuun, jota meidän tulee heijastaa. It helps us to reflect the heart and mind of God. Se auttaa meitä heijastamaan Jumalan sydämen laatua ja mieltä. The people of Israel experienced distress and exile because of their unfaithfulness and failure to rely on God. Israelin kansa koki masentumista ja kaikkea häviötä, koska he olivat epäuskoisia. The psalm therefore ends with a prayer. Siksi tämä psalmi päättyy rukoukseen. Save us, Lord our God, and gather us from the nations, that we may give thanks to your holy name and glory in your praise. Pelasta meidät, Herra, meidän Jumalamme. Saata meidät yhteen kansojen keskeltä. Silloin saamme ylistää pyhää nimeäsi ja riemuiten kiittää sinua. We have been celebrating what God has accomplished through the lives of ordinary men and women here in Finland in the ranks of the Salvation Army during these 125 years past. Me olemme juhlineet täällä sitä, mitä Jumala on saanut aikaan näiden 125 vuoden aikana tavallisten ihmisten, miesten ja naisten kautta. You're all sitting here in the warmth and the comfort of this hall, but God's not calling us to that. Te istutte täällä tässä lämpimässä salissa mukavasti, mutta Jumala ei ole kutsunut meitä mukavuuteen. He's calling you and me to start writing the next chapter, 125 years that will go ahead. Hän kutsuu meitä kirjoittamaan sitä seuraavaa lukua siinä historiassa, tässä Pelastusarmeijan historiassa, seuraavaa 125 vuotta. But we will only make a difference in this world. We will only see a difference in our lives, and our lives will only find meaning as we yield to God's call. Mutta voimme saada muutosta aikaan tässä maailmassa ja omassa elämässämme vain silloin, kun me taivumme Jumalan tahtoon. And I believe that as we yield our lives to God, the history of the past will be nothing compared to the future. Ja kun me täysin taivumme Jumalan tahtoon, niin silloin se historia, se Pelastusarmeijan historia tulevaisuudessa niin tulee olemaan paljon parempi kuin mitä se on tähän asti ollut. But perhaps as we are about to commence writing the future chapters of the history of the Salvation Army, it is a moment for us to pause and reflect. Mutta nyt sitten kun me olemme aloittamassa tätä uutta historialukua kirjoittamaan, niin meidän on aika myös hiljentyä. And as we do so, we have a moment when we can rededicate ourselves to that task, to that calling.
Ja meillä on mahdollisuus nyt uudelleen vihkiä itsemme tähän Jumalan kutsuun. So that we can truly be salt and light in this world. Jotta me todella voimme olla tässä maailmassa suolana ja valona. We can't live on the good things and the victories of the past. Emme voi elää niiden voittojen ja hyvien asioiden varassa, mitä on ennen ollut. God calls us to be His witnesses to this world today. Jumala kutsuu meidät todistajiksi tämän päivän maailmaan. What will your response be to that call? Mitä sinä siihen kutsuun vastaat? All that I am, all that I can be. Sun käyttöösi, sanotaan kuorossa. All that I have, all that is me. Sun käyttöösi, oi Herrani, tuon elämäni kaikkeni. Accept and use, Lord, as you would choose, Lord, right now, today. Oi Herra, käytä ja tiesi näytä tässä ja nyt. We're going to sing just in the closing moments of this meeting this morning that refrain. Laulamme tätä kuoroa nyt tässä But perhaps in our midst here this morning there is someone to whom God is speaking. Ehkä tällä meidän joukossamme on joku, jolle Jumala puhuu. Perhaps someone who needs to say, I want to be part of this next chapter. Ehkä on joku siellä, joka haluaa sanoa Jumalalle, että minäkin haluan kuulua siihen joukkoon, joka rakentaa Lord, you've done seuraavaa so many wonderful things. historian lukua. Jumala on tehnyt niin ihmeellisiä asioita. Today I want to dedicate myself to serving you. Jumala, sinä olet tehnyt ihmeellisiä asioita ja tänään minä haluan vihkiytyä sinulle, palvelemaan sinua. So as we sing this chorus, this simple chorus, Kun me laulamme tätä pientä kuoroa, if you'd like